Nyt me tultiin tänne Tikkurila showroomiin tai näyttelyyn katsomaan meille maaleja. Täällä on ihan tosi paljon vaihtoehtoja ja paljon ideoita. Me saadaan apua Tikkurila henkilökunnalta. Meillä on mukana meidän värimalleja ja ideoita, mitä me ollaan ajateltu ja tehtyjä valintoja, joten niitä pystytään sitten hyödyntämään ja katsomaan, että kaikki sävyt menee yksin. Suurin osa meidän seinistä ja katoista tullaan maalaamaan valkoiseksi ja niihin valittiin yksi yhtenäinen sävy kaikkialle. Sekin oli tosi hyvä valkoinen toi teidän laattavalkoinen, niin no. Mikä oli semmoinen lämmin. Sekin varmaan menisi, jos siitä hakee valkoisen. Mutta sitä mä pelkään, tavallaan tuleeko toi niinku likaisen näköiseksi sitten ne seinät, kaikki valkoiset seinät. Mä oon vähän huono väreissä. Siis silleen niinku just esimerkiksi valkoisen päättäminen on musta ihan hirveän hankalaa. Kato, sä löysit sen heti. Joo. Joo. Toi olisi niinku hyvin se on lähellä. tosi hyvä valkoinen. Et siinä on vähän lämpöä, mutta ei ole liian kellertävä kuitenkaan. Niin. Keittiön välitilaa ja siihen koko keittiökaapista seinään me oltiin ajateltu jo aikaisemmin tuommoista vähän betonikäsittelyä ja siihen Tikkurilalla onkin hyvä vaihtoehto, eli tunto hieno, mikä on harmaan sävyinen ja sitten välitila pystytään lakkaamaan, jolloin se kestää niitä roiskeita. Eli tässä on ensin yksi kerros tunto hienoa tuolla muovilastalla kuvioituna, sitten se on saanut kuivua ja sitten on laitettu päälle toinen kerros tunto hienoa ja ihan tiukkaan teräslastalla vedetty, jolloin siitä on tullut hyvinkin tasainen. Tässä on nyt kaiken pohjana on toi sävy ja sitten tässä on vetästy vaaleampi sävy tuohon päälle ja tässä on tämmöinen tumma päälle. Ja sitten kun se on kuivunut, niin tähän on telattu ristiin rastiin toi kiva puolihimmeä, joka on ohennettu niin, että siinä on 100 ml lakkaa ja 40 ml vettä. Joo. Ja siinä on vasta yksi kerros. Joo. Mutta sävyjähän voi vaihtaa ja voi jättää tämän taikamaalinkin pois, jos ei tykkää tosta. Monta sävyä tähän niin olisi hyvä. Tässä nyt on 3. Niin joo, no kahdellakin jo tulee ihan selvästi niin kun sitä eloa siihen. Joo. Pitäisikö se sitten, että se koko seinä olisi tolla ja sitten vaan se välitilan siihen se lakkaus päälle? Meneekö se? Esimerkiksi. Mutta on tosiaan olemassa myös himmeämpi. Mutta... Ja kiiltävämpi. Meidän makuuhuoneen seinä vähän teetti ongelmia ja siihen oli tosi paljon ihania vaihtoehtoja, mutta me päädyttiin loppujen lopuksi tuntokiveen. Siitä tulee tommonen kivimäinen käsittely. Eli se on nyt sitten tuntokivipinnote, niinkö? Ei. Tuntokivi. Tuntokivi. Joo. Ja se on luonnonkivipinnote. Savukvartsi. Onko tästä on vaan niinku muuten vaan matalampi kuin noin muut? Joo, niissä on vähän niinku sattumanvaraista kerrospaksuutta. Ja nämä on tämän tuotteen perusmaalisävyt. Eli purkista löytyy valkoinen, harmaa, punainen ja musta. Ja se sävy on suoraan se, minkä väristä se kivimassa on. Aivan. Eli näitä ei ole millään tavalla sävytetty. Ja sitten kun tehdään nämä kaikki muut sävyt, niin silloin sävytetään joko toi valkoinen tai toi harmaa. Joo. Tikkurilalle on tullut myös tapetit ja ne onkin aika ihania. Sieltä löytyy heti meidän toiselle tytölle sopiva tapetti. Ne on aika kivoja kyllä. Vähän jotain muuta. Mutta ajatteliko sä nyt Usvalle toi? Joo, siis mulla heti jotenkin pisti silmään tää. Semmosena reippaan pienen tytön huoneessa. Mutta toisaalta siis onhan toi vaaleanpunainenkin tosi kiva, mutta sit mä luulen, että se on semmonen, mikä on sitten vuoden ja sitten, että äiti mä en halua enää vaaleanpunasta. Että tuolla se vaaleanpunainen on silleen vähän viitteellisesti. Kyllä, menee hienosti vähän isommallakin tytölle. Niinpä. Toisen tytön huone me käsitellään myös tuntohienolla, mikä se on turkoosin sävyinen ja pintaan tulee Stardust, tommonen hilemaali. Saunan lauteisiin ja paneeleihin löydettiin myös käsittely. Tämmöisellä niin sitten ne haavat. Lauteet. Lauteet on hankalampi sävyttää. Okei. Siihen on tuote Supi saunavaha, joka voidaan sävyttää. Onhan tää nyt se uusin on. Tässä on sen niinku valmis sävyt. Joo. Eli tämän tuotteen ongelma on semmoinen, että siihen ei voida sävyttää sävyjä, missä on valkoista pigmenttiä. Ainoastaan nämä 2 voidaan sävyttää siihen tuotteeseen. Eli sit jos halutaan vaaleita valkoisia, niin ne on nämä valmissävyt. Ja sitten on vielä tämän kartan ensimmäisen sivun sävyt lukuun ottamatta tuota ensimmäistä. Mutta eihän täälläkään mitään sellaisia sävyjä. Kun näissä ei ole valkoista, niin sen takia
sen takia nämä käy siihen, mutta et ehkä jos niin tällaista settiä lähdetään, niin sit voisi ajatella jompaa kumpaa näistä. Ja oiskohan voikohan tää olla just haapaa, kun tää on hirveän vaaleita, kun toi mustakin tulee noin heikkona. Tikkurilan vierailu oli kyllä ihan tosi antoisa, antoi paljon inspiraatiota ja taas innostusta jatkaa eteenpäin. Seuraavassa jaksossa tasoitellaan seiniä ja päästään jo maalaushommiin.